Se on Vespa tässä, morjens. Tervetuloa tänne kansantupeen tai johonkin seuraa tätä videoa. Tämä ei vielä ole YouTubessa tai tämä on sitten YouTubessa, kun te katsotte tätä, mutta mä lisätään sitten 10 päivää jäljessä sinne, koska mulla on YouTubessa videopannit johtuen aikaisemmista arkaluonteista aiheesta, mitä on siellä käsitellyt muutama vuosi sitten. Vaikka ne on ihan paikkaisen pitävää tietoa, niin eri tahot on eri mieltä asioista, niin näin mennään 10 päivän bannit, kaksi videoa lähti. Mutta tällä videolla käydään läpi voi kukaan terveyshyötyjä, eli aina tarkoitus on tehdä aina jostain eri terveysvaikutuksista, yrteistä tai valmisteista videoita, kertoa mitä terveyshyötyjä niistä on. Oletteko tienneet sitä, että voi kukka, mikä kasvaa tuolla meidän puistoissa ja nurmikoilla ja tien vieressä ja niin edespäin, että siitä on hyviä terveyshyötyjä. Kasvi, mitä jokainen voi itse kerätä. Kerätessä kannattaa tietää se, että ei kannata ottaa tien vierestä. Jos menee autotien vieressä siinä lähellä, niin sitten sieltä tulee pakokausoja ja muita, mitä sä et halua siihen. Pakokausien kautta voi tulla myrkkyjä. Eli kannattaa kerätä joltain puistoalueelta tai metsästä, tai no metsässä ei kauheasti voi kukkaa kasva, mutta vaikka omalta kotipihalta, jos siinä ei autotietä meidän lähellä. Kuitenkin sen alue, että siinä on semmoinen muutama metri heittoa ainakin siihen, niin kuin, että ei ole teitä lähellä. Eli mahdollisimman turvallisesta, terveellisestä, mahdollisimman puhtaasta luonnosta kerättyä. Voikukasta voi käyttää, sitä hattua voi käyttää, niitä lehtiä voi käyttää ja eritoten niitä juuriakin voi käyttää. Niissä on hyviä terveysvaikutuksia. No, mitä terveysvaikutuksia voikukalla on? Mennään tsiikaamaan. Alright, no niin. Okei, tästähän on tehty paljon erilaisia tutkimuksia voikukan hyödyistä ja tälleen. Ja mä nyt otin tämmöisen kuin Askel Terveyteen suomalainen sivusto, niin täällä on aika hyvin kerrottu, miten tämä homma toimii. Eli mitkä on voikukan käyttötavat ja hyödyt? Siitä voi tosiaan teetä keittää, jos haluaa, niin onnistuu. Ja tässä kertoo, että se kitkermaku viittaa siihen, että se sisältää runsaasti fytoravinteita. Ja ne on erittäin hyödyllisiä maksalle. Eli tämä on niinku se, jonka tehtävä poistaa myrkkyä elimistöstä. Eli jos haluat tehdä detoksin, kannattaa ottaa semmoinen detoksikuuri, missä on voikukkaa ja mahdollisesti jotain muita, mikä auttaa puhdistaa elimistöä ja maksaa. Ja mä kerron siitä vielä vilon lopussa tarkemmin, jos kiinnostaa, niin katsikaa tuo loppuun asti, niin siellä sitten annetaan vinkkejä siihen detoksikuuriin, jos kiinnostaa. Sitä on salateessa syötyä niin edespäin, mutta mennään niihin terveysvaikutuksiin. Tässä näkyy näitä ravintoaineita, mitä sisältää voikukka. Hiilihydraatteja, B-vitamiinia, C-vitamiinia, beta-karoteenia, kaliumia, flavonoideja, oleinihappoa, linoleinihappoa, tanniineja. Okei, jos ei tykkää tannineista tai on joku allergia niitä vastaan tai muuta, niin kannattaa ottaa huomioon. No mitä sitten niitä voi käyttää? No sä voit käyttää niitä lehtiä salatissa, sä voit syödä nuppuja suoraan, näki menee salattiin. Juuret kansi ottaa erikseen, niistä voi keittää teetä. Lehdet voi syödä raakana. Kukat voi sitten säilyä suolaetikkaliuksessa. Niistä voi tehdä myös semmoista hunajaa. Siinä oli joku sellainen siirappijuttu, että ne upotetaan sinne siirappiaan taulaan, niin sitten ne imeytyy sinne. Ne maku, silleenkin voi tehdä voikukkasiirappia. Juuret voidaan sitten leikata ja ne saa helposti sitten käyttöön. Ne voi kuivattaa ja niitä voi sitten lisätä teijoukkoon. Okei. Hoitaa diabetesta. Eli Euroopassa voikukkaa käyttää usein diabetikot. Voikukka juuri sisältää helposti sulavia sokereita. Eli hyvä diabetikoille. Hoitaa munuaista ja virtsatiedon ongelmia myös. Eli kaikille, aika monille sisäelimelle munuainen maksaa virtsatiedot niin kuin hyötyy tosta. Ja se on myös, jos on jollain virtsakarkas ongelmia tai muuta, niin se voi siihenkin auttaa. Et sitä on käytetty tuohon, että se stimuloi munaisten toimintaa jo, eli se saattaa lisätä kusen eritystä, koska se puhdistaa, eli se tulee kusen ulos, mukana ulos sitten. Nämä systeemit, pissan urean mukana. Voikukka myös auttaa vahvistaa näitä elimiä, eli hoitaa virtsatien tulehduksia ja poistaa munaiskiviä. On myös erinomainen diureetti, eli se lisää ruoansulatusta tai sitä kaikkien tämmöisiä myrkkyjen suoritusta.
Se parantaa ruoansulatuskanavan toimintaa, se rauhoittaa maksaa ja auttaa vahvasti elimistön kerätyjen myrkkyjen poistamiseen. Eli jos oot hirveästi vaikka juonut alkoholia tai on silleen, että aina joka viikonloppu jat kavereiden kanssa, sit juot kahvia aina päivisi kun menet töihin ja poltat välillä röökiäkin, niin suosittelen semmoista viikon detox-kuuria. Sen aikana voi syödä normaalisti, jättää vähän sokereita ehkä pois, suosittelen sitä. Niin kerron siitä sitten lopussa vielä. Sopii myös kaudenhoitoon, auttaa anemiaan, parantaa myös silmien tervettä, hoitaa suonikohjia ja peräpukamia. Oikeasti tässä on vähän sivuvaikutuksista. Ei hirveästi ole mitään sivuvaikutuksia. Jos on allergisia ihoreaktioita ihottumaa, niin mikä on niin kuin voikukkaa vastaan, niin sitten jos on allergia, niin silloin ei tietenkään kannata ottaa. Ja niitä varsia ei välttämättä kannata syödä. Tässä sanotaan, että ne voi olla myrkyisiä lapsille. No, jos tekee alkoholiuutetta, niin sitä käy nyt. No, en suosittele siihen. Mutta mennään sitten. Lupasin kertoa sitä detox-kuurista. Eli viikon detox-kuuri, eli teetä. Mulla on itse asiassa valmis pakkaus. Voikukkahan, tuossa on todella hyvät nuo terveyshyödyt tuohon niin kuin myrkkyä suorittamiseen ja puhdistamiseen ja tällä, että saat resotoitu sun kehon niin kuin todella hyvään kondikseen. Niin mulla on tämmönen detox-tee. Tietysti, jos haluat päästä halvemmalla, niin sä voit kerätä itse voikukkia, sä voit syödä niitä lehtiä, ja sit sä voit kerätä niitä juuria, ja sit niistä tehdä sitten itse teetä. Mutta tää maksaa noin 10, postikulainen joku 15 euroa, tää nyt ei näy tässä hyvin. Ja mä myyn tätä tuolla Etsyssä, ja tässä on, tää on mietitty nimenomaan tuohon detoksiin, eli myrkkyjen poistoon elimistöstä. Mä näytän vielä paremmat kuvat, kun tää ei, kamera ei zoomaa, kun se keskittyy mun naaman koko ajan. Niin, tässä on nimittäin T-hibiskuksen kukka, on erilaisia hibiskuksia, on ruusuhibiskusta ja niin edespäin. Tässä on T-hibiskuksen kukkaa, ja sitä sanotaan, se T-hibiskuksesta tehty tee, sitä on kutsuttu myös maailman terveellisemmäksi teeksi. Ei ole mun koeta, vaan näin on sanottu. Ja sillä on todella hyviä terveysvaikutuksia myös. Mä voin näyttää kohta siitäkin lisää. Ja mä voin näyttää ne kaikki, mitä terveysvaikutuksia niillä on. Koska se on hyvä voikukan kanssa, koska ne molemmat puhdistaa ja sisältää hyviä juttuja. Sitten tässä on tietysti vielä, no sitruunamelissa on vähän mauvuaksi. Sitä on tässä niinku sen pieni taustamäärä. Suurin osa tässä on voikukkaa ja tehipiskus. Mutta vähän mauvaksi sitruunamelissaa ja sitten lakritsia, mikä sitten lisää myös ruoansulatusta ja on myös sitten terveellinen. Eli lakritsin juurta siis. Kyllä, eli tämmöinen kunnon yrttisetti, 40 grammaa viikon kuuri. Tästä riittää noin 10 päiväksi, mutta helposti tuon 7 päivää. 2 kuppia päivässä suositellaan. Tässä on se käyttöjuttu takana ja mitä sisältää ja niin edespäin. Mutta mä voin näyttää teiltä tää suoraan. Linkki on tosiaan tuolla videolla, jos haluaa hankkia itse. Niitä on muutama vielä. Mä lisään niitä lisää, jos ne loppuu, mutta sitten täytyy varmaan tilata lisää noita. Juu. Okei, mennään tuonne monitoripuolille. Eli etsy.com. Mutta skl-kauppa.etsy.com, sillä pääsee myös tuolla videoalueella linkki. Täällä on erilaisia yrttiteesekoituksia, tämmöinen 8 lempeä tuulen tee, tämä on ollut kaikista suosituin näistä. Ja sitten tämä metsähänkien kutsu, suosittelen tätä, koska tässä on mustikalehteä, ja silläkin omat jutut, omat vaikutuksensa. Kansi, jos niin kiinnostaa, mitä ne vaikuttaa, niin aina klikkaa sitten täältä kuvasta. Mä oon tänne kuvia laittanut, tossakin näkee sitten tämän metsähänkien kutsun terveysvaikutukset ja tämmöiset näin. Mennään katsoa detox-teetä. Eli tässä näette kuvas vähän paremmin, miltä se näyttää. Tää pystyy olemaan jännästi. Meni se noin. Joo, eli siinä näkyy noin punaiset on sitä T-hibiskuksen kukkaa, sitten noin vaaleet on tosiaan sitä voikukajuurta. Sitten siellä on vähän sitä sitruunamellissa joukossa ja lakritsit on semmoisia pienempiä ruskeita juttuja. Ja joo, ja tuossa näkyy toi mun alusta, millä mä vähän latautan noita. Jos uskoo tämmöisiin eetterisiin energioihin, niin tässähän on tommonen suurempi elämänkukan kuvio ja sitten siellä on muita tämmöisiä pyhiä juttuja. Sitten on noita mineraaleja, kiviä, mitkä antaa energiaa. Jos uskoo niihin. Kaikki ei usko. Mutta kyllähän siis kaikessa kaikki on energiaa.
Täällä on sitten tarkemmin näistä muista terveyshyödyistä. Katsotaan vähän näitä. Eli tämä on tunnettu työkalu maksan puhdistamiseen, voi kuka juuri. Noin vähän samoin, mitä mä luin jo tuossa, mutta katsotaan te hibiskus. Hibiskuskukka sisältää C-vitamiinia ja antioksidantteja. Se tuhoaa harmillisia molekyylejä sekä estää tulehdusta sekä syöpää. Eli tämä myös estää syöpää. Vähentää kolesterolia. Yleensä jos syö terveellisesti, niin se estää syöpää. Niin kuin aika moni asia niin kuin luonnossa estää syöpää. Vähentää kolesterolia ja taistelee vahingollisia bakteereja vastaan. Tukee myös maksan tervettä. Eli tämä on niin kuin tupla boosti nyt. Työkalu myrkkyjen poistoa maistuu marjaiselta. Tämä on tuommoisen tosi hyvä maun siihen, että se maistuu vähän semmoiselta niin kuin marjaselta. Se on todella mun mielestä miellyttävä makusta toimi myös. Laksinti juuri sitten, se tuo se oma pikatimausteen tuohon, parantaa ruoansulatusta sekä auttaa närästykseen, auttaa jos on närästysongelmia. Sitten sillä on muitakin hyötyjä kyllä, netistä voi hakea lisää, jos kiinnostaa. Sitruunamellissa hyödyt sitten on se, että se vähentää ahdistusta, stressiä sekä masennusta. Parantaa muistia sitä keskittymiskykyä. Se on tämmöinen pikantti lisä tähän näin. Joo. Ja jos on jonkinlainen, mä laitan tuonne videon alle vielä sitten linkin, jos on jonkinlaista päihdeongelmaa, haluaisi vähentää alkoholijuontia, haluaisi vähentää tupakapolttoa, niin mä suosittelen, että tekee semmoisen meditaatio-ohjelman. Mulla on tämmöinen ilmainen PDF tosta, minkä voitte ladata ihan ilmaiseksi. Siinä on semmoinen kattava juttu siihen eron päihteestä kautta niiden vähentäminen. Eli jos haluaa vähentää jotain päihdettä, huumetta tai alkoholia, kahvia, mitä tahansa, tai lopettaa kokonaan, niin siihen kuuluu semmoinen ohjattu meditaatio, mikä on ilmainen kuunnella, ja sitten voi yhdistää tämän detoksikuurin siihen. Et siinä on semmoinen kalenteri, missä on, niin kun sä voit tehdä se eka viikon jo meditoida vaan, ja sitten toisella viikolla olisi se detoksikuuri, jos haluaa sen tehdä. Ja sitten kolmella viikolla vielä on viikon paasto, vesipaasto, jos haluaa sen tehdä. Eli omalla fiiliksellä, mutta käykää nyt lukea se PDF. Siinä mä oon kertonut vähän omista fiiliksistä myös. Mä vieläkin vähän taistelen tuon alkoholijuomisen kanssa ja oon pikkuhiljaa vähentänyt sitä mun elämässäni, että juon vähän harvemmin ja vähemmän kerrallaan ja tälleen. Se ei ole aina helppo eikä nopea prosessi. Mut joo, tää on tämmönen video voi kukaan terveyshyödystä ja käytiin vähän nopeasti nyt hibiskuksen kukkaa ja lakritsin juurta ja näitä. Ja videoilla on kaikki linkit. Saa tykätä videoista, saa jakaa eteenpäin, saa lahjoittaa Suomen Galaktisen liiton toimintaa. Nämä on kaikki vähän niin kuin yhdistyy nämä mun jutut ja Suomen Galaktisen liiton jutut, niin tarkoitus on auttaa ihmisiä ja tiedottaa erilaisista asioista. Tämä oli tämmöinen video. Mä olin Vesa Eijälä, Vespa. Ja nähdään tulevilla videoilla. Pitäkää lippu korkealla. Ootte vaan mahtavia. Se on morjesta.